helvetti, pahuus ja kärsimys. Nämä ovat ehkä kristinuskon suurimmat ja vaikeimmat kysymykset. Miksi kadotus, helvetti, on olemassa? Ja varsinkin jos se on ikuinen, onko se oikeudenmukainen? Ja sopiiko se rakastava Jumalan kanssa yhteen? Miksi Jumala lois helvetin? Ja vielä pahempi, koska Jumala tietää kaiken, hän on myös ennalta nähnyt, miten kunkin ihmisen käy. Hän on ennalta nähnyt, jos joku joutuu helvettiin, ja kuitenkin hän on luonut sen ihmisen. Miksi? Tai entä pahuus? Miksi Jumala sallii pahan? Miksi veli voi lyödä veljään? Miksi ei Jumala estä, kun joku kajoaa viattomaan? Miksi pystymme tekemään hirveitä asioita kaikista pienimmillekin, lapsille? Tai miksi luonnon katastrofeja on olemassa? Miksi maanjäristykset voi yhtäkkiä tuhota kymmeniä tuhansia ihmisiä? Miksi pienille lapsille voi tulla syöpä? Nämä ovat todella, todella vaikeita kysymyksiä. Ja tavalla tai toisella koskettavat varmasti jokaista ihmistä. Eivätkä nämä ole vain Jumalan kieltäjien tai kristinuskon kriitikoiden kysymyksiä, vaan myös uskovat kamppailevat näiden kanssa. Ja se on täysin ymmärrettävää. Nämä ovat kipeitä kysymyksiä. Jokaiseen aiheeseen on toki vinopino kirjallisuutta, jotka sisältävät pohdintoja ja mahdollisia vastauksia, hyviäkin. Netti on pullollaan videoita näistä aiheista. Ja näiden kysymysten intellektuaalia eli älyllistä käsittelyä kannattaa tutkia. Mutta yleensä näissä on kyse emotionaalisesta ongelmasta. Ja tunteeseen on turha vastata järkipohdinnoilla. Näihin kysymyksiin Jumala ei anna meille vastausta. Hän antaa jotain enemmän. Hän antaa itsensä. Ja erityisesti se tapahtuu hänen inkarnaatiossaan. Jeesuksen Kristuksen, Jumalan pojan, ristissä. Risti avaa oven näihin kysymyksiin. Risti antaa oikean näkökulman. Risti on vastaus. Ristillä Jeesus kärsi koko maailman puolesta. Ristillä Jeesus kärsi jokaisen ihmisen mahdollisen kadotustuomion kerrallaan. Ristillä Jeesus ei siis kärsinyt vain fyysisiä kipuja, joita risti tuotti. Hän koki tuomion koko maailman synnin tähden. Sitä se tarkoittaa, että hän maksoi meidän syntivelkamme. Sitä tarkoittaa Jeesuksen huuto, Jumalani, Jumalani, miksi hylkäsit minut? Siinä hetkessä Jumala hylkäsi Jeesuksen, oman poikansa. Mitä se on, kun Jumala hylkää? No se on kadotusta. Kadotus on poissaoloa Jumalasta. Se on helvettiä. Jeesus koki siinä hetkessä helvetin, kadotuksen, meidän puolestamme, kaikkien ihmisten puolesta. Siinä oli kyse jokaisen kadotustuomiosta kerralla. Pahin kärsimys ja tuska, kaikista suurin maksu, mitä voi olla. Ja Jeesus oli valmis tekemään tämän kaiken meidän puolestamme. Se kertoo minulle sen, että tämä maailma, tämä langennut maailma, kaikki ne pahuuksineen, sairauksineen, vikoineen, on kaiken sen arvoinen, koska Jeesus oli valmis kokemaan sen, mitä ristillä koki. Risti kertoo siitä, että vaikka me ymmärrä, miksi maailmassa on kärsimystä, miksi täällä on pahuutta? Miksi viattomat kärsii?
miksi kadotus on olemassa ja miksi Jumala loi meidät kaikki, vaikka ennalta näki, miten tulisi käymään, niin silti kaikki tämä oli sen arvoista, koska Jeesus meni ristille. Jos se, millä tavalla Jumala loi kaiken ja toteutti pelastussuunnitelmansa, ei olisi ollut sen arvoista, ei Jeesus olisi mennyt ristille. Ennen luomista Jumala näki ennalta, että hänen täytyisi antaa oma poikansa ristille kokemaan kaiken sen, mitä koki. Ja hän oli valmis tekemään kaiken tämän. Hän oli valmis maksamaan suurimman mahdollisimman hinnan. Se kertoo, että tämä kaikki totisesti oli ja on sen arvoista. Risti on siis takuu siitä, että kaikki kysymyksemme ja kaikki pahuus ja kärsimys kalpenee sen edessä, mitä ristillä tapahtui ja mitä on tuleva. Risti on myös takuu sinulle. Onko sinulla jokin kysymys, jota et ymmärrä? Ei hätää. Saat luottaa, että risti voittaa kaiken. Onko sinulla surua, kipua sydämessä? Ei hätää. Jeesus on kokenut saman ja hänen ristissä on toivo surunkin yli. Onko sinulla huono omatunto? Ei hätää. Ristissä meillä on vapaus synneistä. Jeesus on maksanut kaiken. Epäilyttääkö sinua, että rakastaako Jumala sinua? Ei hätää. Kyllä rakastaa. Jeesus on mennyt ristille sinun puolestasi. Mietityttääkö oma taivaspaikka? Ei hätää. Ristissä on sinulle takuut siitä. Mietityttääkö poisnukkoinen läheisen kohtalo? Ei hätää. Ristissä meillä on myös toivo heidän puolestaan. Saamme aina tuoda heidät rukouksissamme Jumalan eteen. Totisesti, Jeesuksen ristin työssä on takuu meille, että vaikka me saisi vastauksia kysymyksiimme, silti meillä on hyvä, armollinen ja rakastava Jumala, jolla on kaikki ohjakset käsissä.